Yrityspalveluinstrumentin tarina alkaa vuodesta 2004. Silloin itselläni oli tekstiili- ja vaatetusalan yritys ja sille yritykselle hyvä yhteistyökumppanimme tarjosi omaa yritystään ostettavaksi eläköitymisen vuoksi. Pankinjohtajan kanssa teimme laskelmia sitä yrityskauppaa varten ja kaikki luvut näytti tosi positiivista ja pankinjohtajakin jo sanoi siinä, että ei mitään muuta, toteutetaan kauppa ja siitä eteenpäin. Itse olin kuitenkin sen verran epäileväinen, että sain sanottua siinä ääneen, että vaikka luvut näyttää niin positiivista, niin en itse usko tähän alaan enää. Että oma visio on, että 4-5 vuoden päästä ollaan niin haastavassa tilanteessa, että en uskonut siihen. No, pankinjohtaja tietenkin, kun itsellä oli se tekstiili- ja vaatetusalan yritys, kysyi, että no mitä sä meinaat tehdä tuon nykyisen yrityksen kanssa, että jos et kerran usko tähän alaan, niin siinä vaiheessa sitten uskasin julkaista sen oman ideani, joka oli muhinut päässä monta vuotta. Että ajan alas hallitusti nykyisen yritykseni ja alamme tarjoamaan taloushallinnon palveluja laajemmalla toimintaperiaatteella kuin silloiset perinteiset tilitoimistot. Pankinjohtaja innostui aivan valtavasti siitä ajatuksesta ja ideasta ja sanoi, että ei mitään muuta kuin nyt heti pyörät pyörimään. Ja siitä se lähti ja sillä tiellä ollaan. Tälle uudelle toimialalle piti keksiä hyvä aputoiminimi ja siihen aikaan nimiä haettiin aina perinteisesti yrityksille latinasta. Ja niin mekin, ja nimeksi valikoitui sitten yrityspalvelu Aptus. Toi Aptus on suomeksi varmaan jotain sopivaa tai jotain siihen päin. Ja sillä lähdettiin liikkeelle ja lähestyin 3 ensimmäistä asiakasta. No, he kaikki innostuivat ideasta ja tulivat asiakkaaksi ja siinä vaiheessa tuli tunne, että no ehkä tässä nyt sitten kuitenkin on jotain ideaa. No 2005 taisin huomata sitten yhtäkkiä, että iso lääkefirma oli brändännyt tämän Aptus-merkin koirien matolääkkeeksi. No, sen kun huomasin, niin siitä sitten pikkuhiljaa hiljaisuudessa luovuttiin, että ajateltiin, että ehkä antaa olla lääkkeenä koirille paremmin. Mutta siitä lähdettiin ja hiljalleen sitten toiminta lähti kasvamaan ja yksi merkittävä loikka siinä alussa oli se, että Teuva otti digiloikan 2004. Teuvalle Sonera alkoi asentaa ADSL-liittymiä ja oma yritykseni silloin niin oli ensimmäisten joukossa ottamassa sitä käyttöön. No, asennusruuhkan vuoksi niin toimitusaika oli pitkä ja ilmoitin silloin sitten Soneralle, että mä voin kyllä itsekin sen asentaa, kun olin aina innostunut ja kiinnostunut tietotekniikasta. Ja niin asensin sen itse ja se johti sitten siihen, että Soneralta seuraavalla viikolla soitettiin, että mitä jos rupeaisikin alihankkijaksi heille ja rupeaisit asentamaan siellä Teuvan alueella ADSL-liittymiä. No, tehtiin diili ja niillä keikoilla Teuva tuli hyvin tutuksi. Opin tuntemaan monta uutta tietä ja Karun nimeä. Ja samalla sitten yrityspalveluinstrumentin silloinen toiminta niin laajentui muutamaan asiakkaan toimesta, jotka tuli mukaan niiden keikkojen myötä. No 2005 sitten saman tien muistaakseni aloitettiin pankille tekemään yritystutkimuksia ja niitä tehtiin, taisi olla vuoteen 2012 saakka. 2007 oli sitten semmoinen ensimmäinen käänteentekevä hetki, kun asiakkaita tuli myös muualta kuin Teuvalta ja ensimmäiset asiakkaat tuli Kauhajoelta. Samana vuonna 2007 syksyllä sitten niin silloisen rättialan firman niin Singerit tikkasivat viimeisen kerran ja sen yrityksen viimeinen lähetys muistaakseni lähti syyskuussa matkaan. Ja se oli kyllä, täytyy sanoa edelleen, niin tunteellinen hetki.
2007 syksyllä toteutettiin myös sitten saman tien uuden toimialan myötä toimiston laaja remontti ja päätin jo silloin, että tehdään heti kunnolliset tilat ja että ei tarvitse sitten enää myöhemmin laajentaa. No siitä lähti sitten toiminta hiljalleen kasvamaan ja voisi sanoa, että se hiljainen kasvu jatkui aina vuoteen 2018 saakka. 2009 otimme sähköisen taloushallinnon käyttöön. Uskon, että jos ei nyt ihan ensimmäisenä, niin hyvin ensimmäisten joukossa Teuvalla ja Suupohjan alueella. 2011 toimistomme auktorisoitiin ja meistä tuli Taloushallintoliiton jäsen. Se lisäsi tietenkin luotettavuutta ja uskottavuutta asiakkaisiin nähden, koska meitä valvottiin. 2015 sitten laajennuimme koko Suupohjan alueelle ja meille tuli asiakkaita muualtakin kuin Kauhajoelta. Ja samalla tuli myöskin asiakkaita kauempaakin kuin Suupohjan alueelta. 2016 oli sitten taas hetki kuitenkin, että toimistoamme piti laajentaa, vaikka olin niin vannonut, että 2007 tehdään heti semmoiset tilat, että laajentaa ei tarvitse. No toki henkilöstökin oli tuplaantunut siinä matkan varrella. 2019 sitten oli tilanne, että ostimme yrityskaupalla hyvämainisen teuvalaisen tilitoimiston eläköitymisen vuoksi. Olimme usean vuoden ajan kulkeneet yhteisillä matkoilla Taloushallintoliiton koulutuksissa ja niillä matkoilla joskus tuli juttu, että jos joskus puolin tai toisin tulee tilanne, että eläköitymisen tai muun takia olisi firma myytävänä, niin ollaan silloin yhteydessä ja kun se päivä koittaa. Ja niin se koitti 2019 syksyllä ja siitä yrityskaupasta on pakko sanoa, että se oli hienosti ja menestyksekkäästi hoidettu yrityskauppa, erityisesti myyjien taholta. Opin itse siitä yrityskaupasta todella paljon ja miten asiakkaiden luottamus on hankittu ja miten sitä vaalitaan. 2020-2021 niin taloushallintoalan markkinatilanne muuttui voimakkaasti. Isot ketjut alkoivat aggressiivisesti ostaa pienempiä tilitoimistoja ja tuo trendi rantautui Suupohjankin alueelle vuonna 2021. No aluksi 2021-2022 toi muuttunut tilanne ei oikeastaan millään lailla näkynyt oman toimistomme arjessa. Mutta tilanne muuttui äkisti 2022 vuoden lopulla ja yhteydenottoja alkoi tulla yhä useammin ja asiakaskanta alkoi kasvaa ja haltuunottoja oli jatkuvasti. 2022 myös loppuvuodesta ulkomaalainen pörssiyhtiö osti hyvän asiakkaamme. Pörssiyhtiön Suomen toimitusjohtaja soitti minulle päivää ennen sen kaupan julkistamista ja hän kysyi samalla, että olenko tietoinen tulevasta kaupasta. No toki olin tietoinen siitä ja oletin tietenkin, että hän samalla ilmoittaa, että taloushallinto tulee siirtymään heidän pörssiyhtiön taloushallinto-osastolle. No siinä samalla jutellessa esittäytymisten ja niiden jälkeen niin hän kysyi minulta, että no mitäs muuta Teuvalle kuuluu. Pienen tauon jälkeen pitäen, että ainakin mies puhuu erinomaista eteläpohjalaista murretta, vaikka olenkin yrittänyt puhua sujuvaa kirjakieltä. Ja itse jälkeenpäin kuulin sitten, että tämä toimitusjohtaja on kotoisin Etelä-Pohjanmaalta. Mutta kuitenkin kävi niin, että hän ilmoitti, että hän on tietoinen siitä, että palvelu on toiminut hyvin ja jatketaan samaan malliin. Nyt vain kuitenkin niin, että pörssiyhtiön aikatauluilla. Ja se tarinan alku, niin se on opettanut monenlaista ja on saanut olla monenlaisessa mielenkiintoisessa jutussa mukana. Se on opettanut myös sen, että miten tällaisten ison
kansainvälisen pörssiyhtiön taloutta hoidetaan. Se ei ole todellakaan mitään rakettitiedettä. Tuon alun myötä niin tällä hetkellä Instamet hoitaa samaisen pörssiyhtiön 5 asiakkaan tai yrityksen taloushallintoa. Näin viimeisten vuosien myötä niin toimistoa laajennettiin sitten vielä uudelleen 2023 ja nyt vielä 2024 keväällä. Olen itse todennut, että taloushallintoala on muuttunut viimeisen 5 vuoden aikana enemmän kuin mielestäni 20 vuotena ennen sitä. Instamet on kuitenkin pysynyt hyvin muutoksessa mukana. Kiitos erinomaisen henkilökunnan. 2022 vuoden lopulla meillä oli Taloushallintoliiton laaja toiminnan tarkastus ja laatutarkastus ja selvisimme siitäkin erinomaisin arvioin. Instamentin tulevaisuus näyttää mielestäni hyvältä. Vuodelle 2025 on mahdollisuus edelleen kasvaa ja meillä on tiedossa potentiaalista kasvua. Jos vain saamme ratkaistua kasvun pullonkaulan, eli meidän pitää pystyä rekrytoimaan meille sopivaa henkilökuntaa. Olisiko siinä?